silloin vaan edes siellä kanssa. No ei tää kaljaa, tää on patteri juoma. Patteri. Me ei Peltipurkista vittynyt juoma. Joo. Mä sanon täysin, että edes miehet juo Peltipurkista ja syö purkiin. Mut sama juoma on pohjoisella, että sama on sama. Kaksi. Tuttuja porukkaa tässä. Se ei varmaan ole. Ei ole, tuo oli huono siinä. Hän oli pitkä aika tormi. Ottaa, toi tulee varsinainen tuomari paikalle. Joo. Näytä videolle.
tää on niinku moraalisen kohan siltä, että on ollut sitten vastuuttaa sitä täällä näin edessä, että sitä on ollut hirveä, että sitä rupeaa niitä rouvumaan. Vähän sieltä formiin, että on ylisti jonnekin. Sitä pitää, joo, sitä rupeaa rouvaa, että sitä painaa kerrallaan. Siis mitä? Mä ensin kosketin tähän. Mä laitan sen kataan ja sitten siisin tämän. Joo, sitä ensin kosketin. Ei siellä. Niin, ne on muuttunut. Eli jatkoit. Vaatteet loppuun. Siinä tätä narkoa tässä. Ei vini. Ei aivan enemmän. Kyllä. Joo. Joo. Aivan näin. Eli tuomio oli yksinkertainen ja selvä. Molempia osapuolia tyydyttävä. Silmällä vai kädellä? Tämä on
Yeah.
Thank you.
Kyllä sulle on aina tuttu paikka. Ajattele, kela mitä. Leikki pitää ajatella. Ai vähän tämän etikin, että on täysin se tuuti. Thank you.
tuomari. Sä oot saanut trossa. Tuomari. А, ничего, какая, ничего, ты чё? Паренёк, ты чё? Томаре. Томаре! Давай, наверное, руби меня. Я Ливу выиграл. Не может со мной. Ладно, у нас Tässä mukaan niin tänään katsotaan vähän aikaa pelata, jos vaan silloin mä näen sen, pelaako se voitto vai ei. En mä hän on aina näin. Näin on. Какая ничья, чё ты? Молодец, Варнар. Turkulaiset puhuu eri kieltä kuin hesalaiset.
Lentäkö Aatos Tapsan tahdissa vai miten? Lensi. Kovin korkealla. Thank you.
Kaikki tasapelit on taistuta. Sekin mä oon niin kylpeä sanoa, että Formaalisuuksia. Mulla ei ole aikaa, että muuta syyttää. Kaikki oli kova kiire päästä palkintojaan, kun nyt kun se pitäisi alkaa, niin ketään ei ole missään. Tää on niin tätä. No palkit sen, ehkä... Semmoinen, joka on pärjännyt. Minä julistan, että tämä kilpailu on voittanut.
sappikerhon pellot Helsingistä. Mitä mikkeitä siinä? Sitten täytyy siirtää saliin. Tässä ei voi... Siirretäänkö saliin tää pöytä? Mikki ei toimi tässä. Ei ole niin monta ihmistä, etteikö voi suutaa. Mulla on kyllä hieno ääni, mutta mä yritän huutaa. Se riittää. Jos se ei riitä, niin toistetaan. Pisteet oli 86,5. Joo, siis aivan siis
Saatiin koko noin kameran sen takia, että saatiin vähän näin. Joo. Ei, koska puhe ei ole meillä. Seuraavat kolme saavat vielä tällaisen joukkueen palkinnon. Thank you.
Thank you.
Merkkaa
Niin Vantala antaa lohdutuspisteen. Kuuden ottelun voittelun häviön. Kuka vähän kovempaa, että menet tuonne tämmönen nauhalle. Kiitos. Pitää huuda. Ei ihan suunnitelma. Takautuvaa videota. Korjaa. Takautuvaa videota. Korjaa. Ainahan on tietysti sovitella, että mitä voisi herättää hirveästi, kun me lähdetään pyörimään.